Anylo pelaa taas tässä, terve. Vuorossa meillä on Isi vastaa Ipanat, ja kukas meillä on tänään Ipana? Moi. Ah, sillä on moi. Onko sulla muuta nimeä, Mr. Moi? Lassi. Eli se on Lassi. No niin, säännöt vanhat tutut. Viidestä taposta voittaa. Kuoleman jälkeen pitää vaihtaa randomilla klassia, ja kartta on King of the Hill, niin ei saa käpätä. Oliko meillä muita sääntöjä? Ei tän ole. Okei, ei munkaan mielestä. Ootko valmis? Joo. Eli lähtee N, Y, T. Nyt. No niin, tiukka vastus. Edellisen matsin voitin. Tai siis eilen Lenniä vastaan otettaessa, niin olin ensimmäistä kertaa parempi, mutta nyt täällä on tää lökäpöksy Lassi, ja se on turhan vahva. Mutta katsotaan, pääsinkö mä kiertämään johonkin semmoisen paikkaan, että mä pääsen lopsuttaa tuolla. Voi ryökele. En kerinyt karkuun. Liian hyvä sniperi siellä. Mutta nyt mä tiedän, että se kupeeksi tuolla noin talous juoksenteli edelleen, niin mä pääsen tappaa sen. Kiertään tätä kautta selkeä. No niin. Eli 1-0. Joo. Eli 1-1. Jee. Tiukka vastus. Mutta onneksi sitten tää on varsinainen sniperin tappaja tää scoutti, kun tän helkkarin nopea ja sniperin vahvuus siinä kohdalla se kivääri tai headshotit, niin niitä ei ole ihan niin helppo ampua, kun tämmönen hintelä kaveri juoksee 1100. Missä olet? Entä itse? Yes. Mitä tapahtuu? Millä sä ammuit mua? Täysosumalla. Ja ammuttaisit ampua vielä täysosuma. Se teki 115 damakea. Oipa. Teki 115 damakea. Joo, niin näytti tekevän. No, katsotaas miten nyt. Elikkä 2-1. Joo. Eikä. Yes, 2-2. Huhhuh, se oli tiukka ja jännä matsi. Onneksi tällä pyrollakin on joskus tullut kokeiltua, että miten tää toimi. Ja pakko oli tuhlata paine ilmaa siihen, että pösäytteli varmojen vuoksi, että se ei pääse kurmutta. Mennään sitten tänne jemeli. Musta tuntuu, että Lassi taas menee tonne noin aloittaessa. Aloittaa. Tekisinkö mä muuten tästä ikkunasta, jos siellä joku vilahtaa, niin. Tossa tulee. Ihan vieressä. Elämät tosta, no tiukka matsi se on vielä tuleessa. Nyt mä ehkä pääsen selän päälle, jos mä näen vaan missä se on. En löyä. Mihin se on mennyt? No, pakko ottaa panoksia. Ei. Se oli tiukka, 63 jää jäljelle. 3-2, mä johan. Joo. Ai, krats. Kiitos. Nyt täytyy varmaan mennä eri paikkaan. Eri paikkaan, Lassi, hetki menee, kun
aivan varmasti katsoa, että minkä sai just rewardiksi. Okei, okay, tuolla sniperi uudesta. Oi räkä. Oi räkä. Hei, miksi sä et ammu mua? Ammu jo. Miksi et liiku? Vitsi, se on hyvä. Voi räkä. Sun liekin heitin näkyy seinän läpi. Aijaa, näkyykö vieläkin? Ei näy enää, jossakin kohdassa aina näkyy. Nyt katsotaan, päästäisikö se selän taakse. Mistä sä tulit? Kiersin sun selän taakse. Mä en huomannu. Mikä, 4, 2? 2. Haetaan vielä tuossa helaa tosta noin. Huhu, nythän mulla on varsinainen putki päällä. Eilen tuli eka voitto ja näyttäisi nyt vahvasti siltä, että tulee uusi. Okei. Ei näy vielä missään. Onko sä spy? En. Sä oot spy. Oho! Nyt sä luulet, että mä menen selän taakseni. Ei luulukkaan! Nyt on paha paikka. Nyt on todella paha paikka. Onneksi mä saan heilti tässä näin. Yes. Paitsi, että en saakka. Solttu. 3-4. 3-4. Mä täällä yski keuhkoja pihalla samalla. Ärsyttävä flunssa. Eli joo. Hitsi sä tipautit alas, niin se vei. Silloin että helttipaketti tuli aina viereen, niin mä pääsin täysin he elämisen jälkeen, kun mä olin tota ampunut sua. Joo. Nyt on tiukka, nyt on tiukka. Asenna mulla täällä black boxi, että mä hiilaan, kun mä osuun. Missäköhän se ruoja on? Sä olet spy. Ai ja et ookka. En ihan kerennyt hyppää ja I'm too late noin. Neljä. Mitä 4-4 jäi? Joo, ei siis, ei jää 4-4, vaan tilanne on 4-4. Aa, niin tilanne. Ja mediikki, voi paska. Voi. Joo, tosiaan yritin rakettihyppyä siihen Lassin viereen ja olisin päässyt ampumaan, mutta se oli pikkusen heilahtanut. Niin mä en sitten päässyt ehkä siinä samalla lailla itteni toteuttaa. Nyt katsotaan, että kumman tykki puhuu kovempaa. Nyt näyttää pahalta, mutta onneksi tässä lähtee. Eikö se kuollut tuohon? Oh, nyt on paha paikka, nyt on paha paikka. Kerken, mä oon onneksi vähän nopeampi, niin mä pystyn keräämään täältä heltiä tätä kanssa. Katsotaan, olisiko mä täällä. Joo. Paljonko sulle jää hittareita? Noin paljon. Voi paska. Voi. Mitä voitto oli suloinen. Eli tän isi vastaan Ipan matsit voitti Lassi. 5-4, tiukka paikka. Mä ajattelin, että mä voitan sut, niin hyvin sä veit tuossa lopussa tuolla heville. Joo. Ite oli ehkä pikkusen ahne tuossa parissa paikassa, mutta mä yritin rakettihyppyä ekaan siihen sun viereen. Ja tällä mä ajattelin, että mä kerkeen tappaa sut, kun tää kuitenkin pikkusen hiilaa itteekin. Niin. Tai ei, 78 ja hyvin saat tipautettu. Okei, hei! Kiitos katsonaille.
tykätkää ihmeessä videoista. Ja tota, justi, riiviö siellä. Ime parsaa kakara. Noi. Eli tota, tykätkää videoista, vinkatkaa kavereille. Jättäkää kommentteja, kysykää, ehdotelkaa karttoja. Tossa varsinkin vähän mietittiin ipanoitten kanssa, että pystyisikö me ottaa tota karttatyyppinä niin payloadia, missä kumpikin tiimi on toisia vastaan. Täytyy ehkä vähän testata ja katsoa sitä, mutta niin. Nyt se vielä dominoikin. Inhottava ihminen. Hei, ei tällä kertaa sen ihmeempiä. Se on moi. Sano Ipana moi. Moi. Moi.